luvassa tällä Top Gear Suomi-kaudella. Aja sitä varsaa! Ai perkele, ikkunat auki. No niin, tervetuloa. Onks toi Sting? Oikeesti? Ei jumala. Me saatiin tuotannolta 3 tonnia rahaa ja yksinkertaiset ohjeet. Hankkikaa teiniauto ja ottakaa selvää, mikä niistä on paras. 3 kautta 4 puhaltimella. Sierra jättää sen. Tuotanto antoi meille haasteen hankkia 3 suosittua katumaasturia ja selvittää, mikä näistä on paras. Arvon Top Gear Suomi. Tarvitsisin itselleni satunnaisiin keikkahommiin myös ilta- ja yökäyttöön soveltuvan monikäyttöisen auton alle 3 000 eurolla. Ei tässä ole mitään järkeä. Ja jotain tolppia viedään Suomeen. Me haluttiin haalia tietoa ja ottaa omakohtaisesti selvää elämäntavasta, joka varsinkin korona-aikana nosti päätään ja siitä tuli oikein trendi. Meidän kaikkien 3 piti kulkea pääkaupunkiseudun läpi lännestä itään mahdollisimman päästöttömästi. Täytyy jonkun ajakin tämmöistä potskia. Käsissänne on nyt kauan odottamanne luksusautot. Olemme kooneet teille tehtäviä, joilla sekä autojanne että teitä testataan. Laittaa muuten hätävilkut päälle. Hätävilkut päälle. Jesus. Missä se on? Bro. Eikö tää joku sähköauto nyt, hei? Missä sähköautossa on hätävilkut? Tässä säyseän näköisessä perhepulkassa on yli 1000 hevosvoimaa, että se kiihtyy todella väkivaltaisesti mihin tahansa nopeuteen. Lähti se katsastusuhko, niin tulppa lenti. Mä pyysin tänne pari inssiä seuraamaan tätä sun suoritusta. Voi munan varsi. Tervetuloa Jari Litmanen. Hei, mennään kattoo sun aikakierros. Katsotaan. Se on hyvä. Kiihdytys. Sun aikas on. Pes, sun aika oli. Yes!